Arvoisa puhemies, hyvät komissaarit. Koheesiopolitiikka ei ole pelkästään solidaarisuutta, vaan se on elementti, jolla luomme suurta lisäarvoa koko Euroopalle. Alueellamme on runsaasti osaamista ja myös muun muassa luonnonvaroihin perustuvaa hyvin vahvaa potentiaalia. Nämä myös vahvasti Eurooppa 2020 -strategiaan liittyvät tavoitteet voimme täyttää ainoastaan tehokkaalla koko Euroopan kattavalla koheesiopolitiikalla ja koheesiopolitiikalla, jolla on riittävät budjettivarat myöskin 2014 alkavalla kaudella. Tulevalla rahoituskaudella on tärkeää, että edelleenkin pyrimme tasoittamaan bruttokansantuotteella mitattavia eroja maiden välillä. Sen lisäksi on aivan välttämätöntä, että myös nykyiset tavoite 2 -alueet ja niiden erityiset haasteet tullaan huomioimaan. Tämän lisäksi vetoan teihin, arvon komissaarit, artiklan 174 puolesta. Harvaan asutut alueet, vuoristoalueet, saarialueet tulee huomioida myös tulevalla koheesiopolitiikan kaudella, myös rahoituksen osalta. Aivan kuin tähänkin saakka on tehty ja hyvin tuloksellisesti. Näin lopuksi haluan kiittää mahdollisuudesta tähän hyvin tärkeään keskusteluun.